On aika hetken tauolle. Istu suorassa ja ota ryhdikäs, mukava asento. Kuvittele, että päälakeesi on kiinnitetty lanka, joka vetää sinua kevyesti ylöspäin. Hengitä nenän kautta sisään, hitaasti ja niin paljon kuin pystyt. Pidä sitten muutaman sekunnin tauko, päästä ilmat suun kautta ulos ja työnnä loputkin ilmat pois, kunnes keuhkosi ovat täysin tyhjät. Pidä sitten jälleen lyhyt tauko ja anna keuhkojesi täyttyä uudelleen. Aloitetaan. Sisään 2, 3, 4, 5. Tauko 2, 3, 4, 5. Ulos 2, 3, 4, 5. Tauko 2, 3, 4, 5. Lepo. Kuinka monta kertaa olet ajatellut mehukkaita sitruunoita viimeisen 2 minuutin aikana? Oletko lainkaan ajatellut näitä pulleita kirpeän makuisia keltaisia sitrushedelmiä? Yritä hetken olla ajattelematta mehukkaita sitruunoita ja hengitä rauhallisesti edelleen. Kuinka onnistuit? Suurin osa meistä ajattelisi sitruunoita useita kertoja. Ehkä ajattelit pikaisesti sitruunan makua tai hajua, tai kenties vain keltaista väriä. Jos et, jouduit luultavasti ponnistelemaan, ettet ajattelisi mitään sitruunaan liittyvää. Luuletko, että voisit olla ajattelematta sitruunoita viikon tai jopa vuoden? Vaikka yrittäisitkin kuinka kovasti, et luultavasti pystyisi siihen.